Moi! Moi! Me tehdään nyt tää Opit tuntemaan mut video, joten aloitetaan. Minkä väriset sukat sinulla on nyt jalassa? Ei oo sukkia ollenkaan jalassa. Tällaiset valkoiset ihanan paskaset sukat. Missä asennossa nukahdat helpoiten? Mulla on semmonen jikia-asento tai sitten mahalteen tai selälleen. Mä nukaan yleensä ihan mihin tahansa asentoon. Oletko siisti vai sotkuinen ihminen? Mä oon tietyissä asioissa siisti, mutta esimerkiksi mun huone on koko ajan ihan sairaan sotkunen. Mä oon oikeastaan ihan sikasiisti ihminen. Mun huone on koko ajan yleensä tip-top kunnossa ja mä en kahna tykkää sotkusta varsinkaan mun omassa huoneessa. Uskotko rakkauteen ensisilmäyksellä? En. En mäkään. Sä voit ihastua sillä tavalla ensisilmäyksellä, mutta et sä voi rakastua, jos sä et tunne sitä ihmistä. Kaikki sanoo aina tämän saman, mutta kun se on totta. Mitä syöt yleensä aamupalaksi? No kouluaamuina en yleensä ehdi syödä kauheena, niin mä yleensä juo ehkä vaan kahvia. Sitten normaalisti ehkä jotain leipää ja vettä. Mulla on sama, mä syön kouluaamuisin, jos mä ehdin, niin leipää. Pisin aika, jonka olet ollut nukkumatta, sano se joka. Oisko vähän yli päivä? Siis vähän yli 24 tuntia. Mulla mä en ole varma niistä tunneista, mutta yksi päivä 8:00, seuraava yö valvonut, seuraava iltaan 6 asti. Eli jotain, en ole varma monta tuntia, yli vuorokauden. Oletko hyvä valehtelija? En. Yleensä. Riippuu tuntuu- henkilöstä, kelle valehtelee mistä asiasta. Mun mielestä mä oon sillä tavalla hyvä valehtelija, mutta en mä tykkää valehdella. Vasen vai oikeakätinen oletko? Oikea. Oikea. Tykkäätkö omasta nimestäsi? En. Mä vihaan sitä. Siis Anni on varmaan oikeasti maailman juntein nimi. Ja se on tyyli joka toisella tytöllä Suomessa. Mä ennen vihasin mun nimeä, mä olin niin siis varma, että sit kun mulla on tarpeeksi ikää, niin mä vaihan sen. Mutta nykyään mä oon ihan sinut mun nimen kanssa. Viimeisin kuva, jonka otit. Mun viimeisin kuva on tämä. Selfie. Siihen loppu kysymykset. Ei muuta tällä kertaa. Nähdään ensi videossa. Niin. Moi moi! Hei hei. Kiva. Ei helvetti.